Joo. Onko se, että kerrohan niin, nyt tässä niin, kaiken kansan niin, edessä, niin tehdäänkö juisessa temmat siitä? Kyllä, todellakin. Astut aika isoihin housuihin nyt. Pitäisikö sanoa saappaisiin, vai ne? The Monster Hit Record. With my dear friend and colleague, Sipe the Man. Aplodit. Sipe the Man. He's in the building. We couldn't stop rocking. That's the man. The monster is there. We couldn't stop rocking.